perkele! Kävi vähän hassusti. Virveli tippui tonne järveen. Nyt sitä sit tässä yritetään naadata tämmöisellä painavalla lusikkauistimenlla. Onneksi ei ole hirveän syvää, 1,5 metriä. Koitetaan hetki nyt tällä ja jos se ei onnistu, niin lähdetään uimaan sitten. Puolisen tuntia tässä on yritetty, pelkästään simpukoita tulee. Kohta täytyy varmaan mennä uiskenteleen. Ei tunnu mitään. Joo, ei tunnu kyllä mitään muuta kuin simpukoita pohjassa. Väittäisin, että se olisi aika lailla näillä main ollut. Oi voi, ei löytynyt virveliä. Sinne jäi pohjaa. Sitten tullaan vähän autoon lämmittelee, aika vilppoinen keli ja tuuli tossa. Sinne se virveli nyt jäi sitten. Hyvä reissu oli. Jos sitä vähän tässä nyt eväitä söisi ja sen jälkeen miettis sitten, että mitä tehdään. Vähän harvittaa ehkä toi kela, että se oli aika arvokas. Vapaa oli ihan perus. Vähän ihmettelen kyllä, että miksei se löytynyt sieltä. Joo, eiköhän se ollut siinä sitten tältä erää tää kalareissu. Tänään juuri kalastettu muuta kuin virveli. Välillä näitä sattuu tällaisiakin kommelluksia. Taas lähdettiin kalalle ja tällä kertaa tällä kalastuskajakilla. Kelihän on mitä mainio, aurinko paistaa puoli pilvistä. Ei välttämättä kalan syönnin suhteen ihan se paras mahdollinen, mutta kyllähän täällä järvellä aina mukavaa. Tästä mun varustuksesta sen verran, että nyt otettiin perämoottori. Ja tuolla on akku takana, haavi, ankkuri, 1 vapa ja kaikuluotain. Siitä nyt saattaa vähän nähdä missä kaloja on, mutta ei toi mikään ihan live-anturi kuitenkaan ole. Syvyyden näkee, se on melkein se pääasia. Eikä aikaakaan, kun on ensimmäinen ahven kiinni. Kuhahan se oli, eikä ahven. Tää on kyllä alamittainen. Mutta ihan komeen värinen. Olisiko toi 35 senttiä? No niin, ruvetaan olemaan pelipaikoilla tossa. Uistelin tähän tommosen kilometrin verran. Jotain sieltä nousee, ei paljon kyllä vastaan pistä. Ahven. Muutama tärppi tossa oli. Aika varovasti otti kyllä. Vähän pyrstöä näykkii noin. Luultavasti kuhat. Sitten tuli se ahven tosta ja nyt mennään tuohon pääkallopaikalle, mistä mä oon useamman kuhan saanut.
Olen tykännyt tämmöstä valkoista jigiä heittää täällä. Tää on hyvin toiminut. Muutenkin aika luomuja värejä. Tossa oli yksi vähän parempi tärppi, mutta en tiedä miksei jää kiinni, niin kokeillaan vähän sitten erilaista. Vähän isompaa musta hopea hilekylki. Tässä on aika paljon suannut ja saanut kaloja kyllä. Tänään on aika lämmin keli, että jos ruokakuhaa meinaa ottaa, niin täytyy kyllä melkein heti lähteä sitten kokkauspuuhiin. Mulla ei ole mitään kylmälaukkua eikä mitään mukana, niin se tuo vähän haastetta tuohon kalan säilyvyyteen. Värinvaihto. Vähän tuommoista luomumpaa taas, kun ei toi räikeä antanut yhtään mitään. Jotkut puhuu, että pinkki ja violetti olisi hyviä värejä, mutta itsellä ei ole kyllä luottoa yhtään, mutta nyt annetaan mahdollisuus. Tässä on kokeiltu kaiken näköisiä kokoja ja värejä, mutta ei ne oikein nappaa mihinkään. Otetaan viimeinen oljenkorsi käyttöön ja laitetaan video päälle, niin rupeaa nappaa. Ei kyllä hyvältä näytä. Kaikki konstit on kokeiltu. Se on sillain, että vanhan liiton kalamiehet sanoo, että kannattaa mennä sinne kalastaa, missä on lokkeja. Mä oon nähnyt tasan yhden loki. Tuo se lentelee kaukana. Eli siitä voisi päätellä, että täällä ei ole kyllä kalaakaan. Mutta niinhän se Matti Nykänenkin sanoo, että silloin kun ihminen nukkuu, sille ei tapahdu mitään. Sitten kun ihminen on hereillä, se voi saada vaikka kala. Kannattaa lähteä kalalle. Useinhan näillä kalareissuilla niin se kala tulee vasta sitten, kun on kotioppäin lähdössä. Harvoin se tulee siinä heti ensi minuuteilla. Tosin tänään kyllä oli sillain, mutta katsotaan nyt vielä, jos se ahti palkitsee. Mulla on tässä perämoottorissa tämmönen varmistusnaru. Huomasin, että tää toinen solki on vähän tämmönen huono, että tää ei pysy kiinni ollenkaan. Tää ei hirveästi kyllä auta, jos tää tästä tippuu. Ja sen tukevasti siinä on, eikä sillä mitään niinku mahdollisuutta siitä tipahtaa, mutta ei tää ehkä paras mahdollinen oo kyllä. Nyt lähdetään uisteluhommiin ja laitetaan tämmönen vähän järeempi karikkovappu, kun tää nyt on sitten. Ui jossain 4 metrissä. Ja tässä on tämmönen syvänteen reuna. Lähdetään kiertelemään noita valkoisia alueita. Siinä on semmonen 6 metriä vettä, niin siitä varmaan sit rupee napsua kohta. Tällä karikkovaapulla on tullut usein isoja haukia. Mulla on niitä muutama eri väriä, mutta tää on ehkä ollut paras kuolle kyllä tää väri. Tässä olisi toi vapatelinekin, mitä voisi käyttää kyllä, mutta onhan se hieno tuntea tärppi tällään suoraan kädessä. Noin paljon on kalaa, mutta yksikään ei ota. No niin, viimeinen konsti käyttöön, eli evästauko, niin silloin se kala tulee aina. Suolapähkinöitä ja mustikkavissyä. Kappas. Alamittainen kuha. Joo, ei ollut häävireissu lopulta, mutta mukava oli olla järvellä taas. No niin, huomenta. Nyt ollaan lähdetty kalasteleen taas tähän tutulle lähijärvelle Hämeenkyröön.
Katsotaan, jos siellä olisi ahven syönnillä. Siinä se taustalla jo näkyykin se itse järvi ja ollaan ihan pelipaikoilla justiinsa. Vähän näyttäisi olevan tuulinen keli kyllä. Mulla on toi kajakki mukana nyt, et katsotaan kuinka sillä pääsee, mutta eiköhän me jostain löydetä jotain vähän suojaisempaakin paikkaa. Toivotaan, että saatais pannulle nyt muutama ahven tänään, saatais sitten nautiskella. Vene olisi paketissa ja sitten ei muuta kuin järvelle. Olisi ehkä voinut miettiä uudelleen tämän paikkavalikan. Täällä tää tuuli on yleensä aika kova vastatuuli tonne hyville kalapaikoille, mutta en kattonut säätiedotusta muuta kuin lämpötila ja nyt mennään näillä sitten. Kyllähän tää kajakki on ihan niin kuin tukeva eikä siinä mitään. Ainoa vaan, että noi aallot iskee vähän tänne kajakin sisään tässä kun mennään vastaseen. Mutta ei kai siinä, lämmin päivä, niin ei täällä kylmä tule. Jos kastuukin, niin sit kastuu. Kalahan pitäisi olla syönnillään aina kun on vähän tällainen tuulinen sää. Ei muuta kuin vieheveto. Onks tää toutain? Näitähän on tässä näin tässä Pirkanmaan seudulla. Eiköhän tää oo toutain? Sanokaa te fiksummat kun tiedätte kuitenkin. Vai säynävä? Mä oon täältä ennenkin noita toutaimia saanut kyllä tällä loppukesästä ja syksyllä. Enemmän tuolta Nokian puolelta, nyt ollaan Hämeenkyrön puolella, mutta tästä on semmonen muutama kilometri tonne Nokian puolelle, niin siellä niitä on enemmänkin. Semmonen parikilonen tuli viime kesänä iso ja se on aikamoinen taistelija kyllä kun se tonne siiman päähän tulee. Mukava kalastaa. Koitetaan tässä valua vähän tonne alemmas. Samalla tämmöstä vertikaalijigausta. Tää on mielenkiintoista puuhaa kyllä kun näkee kun kalat tossa kiinnostuu ja käy kattelemassa vähän, mutta aika usein ne kääntyy kyllä alas. Pieni nyppäsy tossa kävi äsken. Seuraava kala. Joko ne ois kuha? No. Tää on alamittainen kyllä tää. Joo, pieni. Toinenkin iski. Aika pieneltä tääkin tuntuu. Saattaa se vähän isompi olla. Ai, samanlainen. Pahasti silmästä kiinni. No. Oi voi. Kai se kuha ilman toista silmää pärjää. Pari nyppyä tuli tuolla viimeisellä vihreällä jigillä, mutta nyt lähdetään sitten kokeilemaan ahventa lottolipalla. Luottopeli. Mennään tonne saaren toiselle puolelle, sinne ei ehkä tuuleja näin pahasti. Taas toutain.
pirteitä kyllä. No niin. Pääset kyllä. Samanmoinen. Eiks tää nyt oo toutain? On kai. Limanen kaveri. Hurraa! Ensimmäinen ahven. Järkyttävä vonkala. Kaislan seasta jigillä. Samanmoinen pieni ahve. Voihan nääkin paistaa, mutta ehkä näistä joku kalakukko tulisi paremminkin. Päivän isoin. Ehkä 50 grammaa. Koko sen kun paranee. Varmaan jo lähempänä 100 grammaa. Mä keksin loistavan tyylin, ettei jää lumpeisiin kiinni, niin mä tuun pilkille tänne lumpeiden sekaan. Äskeinen kala tuli jo sillain. No niin. Tää on jo ruokakokoinen. Onko se hauki nyt sitten? Oo. Pelästyy kun nappaa noin läheltä. Nyt se on lumpeessakin. Jaha. No niin. Tää se on järkevää kalastusta. Oi, sinne meni. Nyt löytyy oikein parvi. Otin tossa 4 tommosta ja hyvän kokosta. Ei ehtinyt edes kameraa laittaa päälle.
komiaa. No niin, nyt se vähän rauhoittui se syönti tossa, toi parvi liikahti johonkin, niin mä voin vähän näyttää, että mitä siinä tuli. 5 minuutissa varmaan, koska toi nyt sitten iso, ei tääkään mikään jättiläinen on, mutta kuitenkin ihan varmasti pannukarkea. Toista kun siinä irrotti ja heitti ikin järveen samaan aikaan, niin sai jo sitten kelata seuraavan ylös. Tällä tyylillä tosiaan se parvi löytyi, että nappas vähän paremman kokonen ja sitten heitin uudestaan siihen, niin melkein peräjälkeen niitä rupesi tuleen siitä. Tuolla vähän loiskutteli, mä luulen, että ne on niitä toutaimia, mitkä pinnassa käy loiskutteleen. Ajattelin mennä semmoista yrittää, niin sit siinä matkan varrella tapahtui tää ahven-accidentti. Ei kyllä haittaa yhtään. Entä siellä vieläkin on? Kokeillaan sähköperämoottorin huiput. Vitosnopeus, myötätuuli. – 6 kilometriä tunnissa. Joo, aikamoinen myrsky nousi tuossa lopussa, että iso aallokko ja tuuli vaan koveni, että ihan hyvään aikaan mä lähdin pois tuolta. Nyt mennään sitten kotiin ja kokkaillaan ahvenet.